lukemaan pari runoja. Yksi niistä on, luen sitä äiti Teresasta, joka on Nobelin palkinnon saaja. Ja sitten toinen luen sitä meidän kirjailijasta, joka asuu Ranskasta, Ismail Katarest. Elämä on tilaisuus. Elämä on tilaisuus, hyödy siitä. Elämä on kauneus, nauti siitä. Elämä on autus, maista siitä. Elämä on uni, todelliset siitä. Elämä on haaste, kohta se. Elämä on velvollisuus, täytä se. Elämä on peli, pela siitä. Elämä on lupaus, täytä se. Elämä on suru, voita se. Elämä on laulu, laula se. Elämä on ponnistus, hyväksi se. Elämä on tragedia, kohta se. Elämä on sekailu, uskautu siihen. Elämä on oni, lue se. Elämä on liian arvokas, älä tuota siitä. Elämä on elämä, taistele sen puolesta. Eli tämä äiti Teresa on syntynyt mun kotikaupungista. Eli hän ei ollut kireilijä, eli hän on ollut vaan semmoinen henkilö, joka on auttanut ympäri maailmalla, perustanut orpokotia maailman lapsille, niin kuin Intiassa. Mä luen vähän albanian kielelle, että varmasti te olette kuunnellut sen kieli. Mutta mä luen, miten sitä kuuluu äänessä. Hyvin jätös. Jätös ne chans kappe. Jätös bukuria vroje. Jätös bekimsi joje. Jätös under voje realitet. Jätös svit parvaloje. Jätös de tyrkryje. Jätös loi luoje. Jätös de tsmundur kuidesupatö. Jätös pasuli ylersoje. Jätös dasuli jätoje. Jätös misterspuloje. Jätäis premtim baie, jätäis tristim kadoje, jätäis tyhm kadoje, jätäis duf pranoje, jätäis avantuurisikoje, jätäis jät brojat. Toinen tarina, joka mulla on vaan albanian kielellä, mutta voin sitten selittää suomen kielellä. Eli niin kuin Olga esitelle, että mä oon täällä tulkina ja olen mies albanian kielen opettaja, olen tehnyt jo Vantaan kaupungille 12 vuotta. Sitä työtä, että olen joutunut sinne kirjoittamaan ja kääntämään aika paljon. Idashur abde. Me viitejam larguar. Idashur abde. Pornoktakam haruar. Se shumi ombelje. Jo zemra me kandon. Por ty oshti pri. Por prap me langon. Se jene varfari. Dhe falet të dërgoj. Kënde i ku jam abde. Gjithë një po të kujtoj. Se birin. Eli tämä on semmoinen runo, joka meidän kirjailija asui nyt jo 20 vuotta, eli Ranskassa, joka hänestä on jo käännetty 3 kirja suomen kielelle, että semmoinen kolme surulaulua Kosovossa, ja sitten muut, mä en muista, mitkä ne on. Eli hän kirjoittaa sitä kotimaasta, mitä rakas kotimaa on ja miten ikävä hänelle on. Ja miten hän jatkuvasti kirjoittaa ja unelmat on sitä etelästä ja sitä kotimaasta. Ja hän aina lopussa, jokainen runossa, hän lähetä terveisiä omalle kotimaalle. Nämä oli mun runot. Mä oon meidän kirjailijoista. Minä kiitän teistä, että hyvä jatkuu iltaa. Olkoon paljon.